Tervetuloa Antunmatkaan. Moi moi. Tällä kertaa ollaan Kytäjä-Uusmen ulkoilualueella. Hakku aukealla tässä komeassa auringonpaisteessa. Ja mennään tuonne mäen päälle vähän kahvittelemaan ja ihmettelemään maailman menoa. Ja voidaan samalla katsoa näitä meidän jalas olevia Meindelin Sölden kenkiä, että millaiset ne on ja mitä niistä on kokemuksia. Lähdetään nyt ensin käppäilemään tuonne mäelle. No, tähän me sitten leiriydyttiin. Mielenkiintoinen paikka tuossa. Kameran takana on pelto ja siellä pellolla on niinku peurojen ruokintapaikka. Ja tässä kello on nyt vähän vaille 4, kun tultiin tähän. Niin yhtäkkiä vaan selän takaa kuuluu rapinaa. Liisa huomasi, että siellä menee peura. Eli valkohäntäpeura. Ja mäkeä ylös tuonne. Tonne ja jäi sitten siihen kohtaan, kun tuuli meidän selän takaa, tai itse asiassa tuolta tuuli, niin jäi siihen haistelemaan joksi kuin aikaa. Ja pää vaan näkyi, kun kattelin sitä, ja sitten vaan häippyi siitä. Kahvit on kiehumassa ja leivät on odottamassa ja pullat tuossa. Mikäs meidän tässä on luvassa? Katsotaan nämä kengätkin tuossa kohta, kun saadaan kahvit juotua. Noin. Nyt on kahvit juotu ja pullat syöty ja leväät. No, mitäs mieltä sä oot näistä Meindelin Sölden talvikengistä? Ihan hyvät. Hyvät toimivat kengät. -5 asti. On siinä mielessä pettymys, että ei sit kuitenkaan oo lämpöset. Vaikka pakkaskeleille tää osti. Kyllä. Ja sulla on tilaa siellä kuitenkin. On. Joo. No mä nyt sanoisin kans, että se 5 astetta varmaan on aika hyvä. Hyvä mullakin näissä kengissä. Ja se, että nää on vähän ahtaamat. Eli jos pitänyt olla. Mulla on normaali koko 4.5 ja nää on 4.7. Olisi pitänyt olla varmaan 4.8, mutta tänne sopii nyt semmonen villasukka ja tai pari ohuempaa sukkaa. Mutta katsotaas mitä nämä kengät on syönyt. No, vähän turhan tiukalla. Eli
Nämähän on tämmöiset kumiterä maiharit, vähän samanlaiset kuin Lundhagenin synkrot, mitkä meillä on sitten semmoisena pitkävartisina. Tää on nahkaa. Etuosa niltti on kangasta. Ja tää on topattu. Täällä on huopaa sisällä. Muuten varmaan vedenpitävä, mutta tästä osasta on varmuutta. Tai siis tää pitää vahattuna vettä. Mutta tästä osasta on varma, pitääkö tää kangas yhtään vettä. Pohja on aika hyvä ja pitävä. Pitävä pohja, hyvä kuvio. Toki se jossain vaiheessa varmaan kuluu, mutta silleen käyttökenkänä ihan hyvä. Ja niin täällä on tämmönen huopavuori sisällä. Ja täällä takana on tämmönen vahvike. Ja pohja on kumia. Eli täällä voi kävellä vaikka tuvalla tai jopa ulkonakin, jos se ei ole kauhean liukasta. Se, minkä tämä pohja tekee, niin tämä varmaan osittain tekee tästä paljon kylmemmän tästä. Tämä on melko se ohut tämä pohja tällä kohtaa. Siinä ei juurikaan sisällä ole paljon eristettä, kun tämä muuten on ihan kohtuullinen. Mutta tämän pohjan osalta niin se litistyy jalassa ja sen takia täältä tulee helpommin kylmää. Toki se on henkilökohtainen ominaisuus, joku pärjää varmaan kylmemmälläkin, mutta ainakin meillä molemmilla niin on se, että helposti jäätyy jalat tässä. Muutenhan ne on ihan näppärät ja sisällä niin on semmoinen vähän huovan näköinen, ohut pohjallinen. Sitä ei sieltä kovin helpolla saa irti, mutta se on aika ohut ja sitten tämä pohja on semmoinen kennomainen sisältä tuon pohjallisen alla, että se on ajateltu varmaan eristämään siinä. Mut joo, nauhakiinnitys sinänsä ihan kätevä. Ja naisten mallissa niin siellä on taas ylhäällä ylimmäisenä koukut tuossa noin. Eli muuten aika samantapaiset nämä on, mutta ihan laadukkaan oloiset töppöset ja ei siinä ei ole mitään. Se hyvä puoli, mikä näissä on, niin nämähän sopii monenlaisiin siteisiin ja noihin lumikenkiin ja liukulumikenkiin, kun nämä on aika pienet niin kuin ulkomitoiltaan suhteessa taas sitten noihin Nokian naalipakkassaappaisiin, missä on paksut irtohuopavuoret. Ja niillä niin päästään jo tuonne 30 kevyesti lämpötilan kestossa. Ja ne on niin kuin pelkät huopatöppöset ja aika hyvät. Ja niissä on todella paksu se pohja niissä. Ja niissä on kunnon huopapohjallinen vielä alhaalla. Et ne on niin kuin hyvät tähän suhteessa. Mutta ne on sitten melkein kilon painavammat kappaleelta. Mutta joo, siis se mikä niissä naaleissa tulee ongelmaksi, ne on niin isot. Esimerkiksi mulla siinä 4-6 koossa, että ne ei taho sopia oikein moneenkaan siteeseen ja lumikenkään kunnolla. Ja siinä mielessä nämä on todella hyvät ja nämä on kevyet kulkea näillä, että siinä suhteessa ei ole ongelmaa. Et harmittavasti meillä ainakin viileät kengät niin kuin kylmemmillä ilmoilla. Et kyllä me sitten otetaan ne huopakumpparit, jos viileitä on. Itse vähintään alle kympissä, tai kympin kohdalla ainakin vaihan huopakumppareihin. Jo vitosessakin, jos tarvii pidempään olla. Mutta kävelyominaisuuksiltaan hyvät kevyehköt, vaikka olikohan nämäkin 2,5 kiloa pari, tämä isompi. Ja mitä ne oli, 4 kiloa, ne melkein oli ne Nokian. Tai itse asiassa mulla on ne rokka. Suomen kumisaapastehtaan rokkamallit, vähän vanhemmat, ja niihin on jo vaihdettu Nokian naalin huopavuorit. Eli tämä Nokian naalihan on se armeijan käyttämä malli, kun on pakkasia, olikohan niitä luvattu 40 asteeseen. Mut kannattaa tosiaan kokeilla se sopivuus, ja jos on
kylmän arat jalat, niin kannattaa sitten varautua siihen, että nämä ei ihan hirveän lämpöiset ole. Mutta taas jos on varpailtaan lämmin veri, niin varmaan peliä kovimmallakin pakkasilla. Ja näitä monet tuntuu käyttävän talvellakin. Että se on semmoinen ongelma, että jos kylmistä jaloista kärsii, niin nämä ei silloin riitä. Mut muuten kyllä lämmin suositus näille kengille. Että mukavat, hyvät, monipuoliset, toimivat. Ja siellä menee keltainen lentokone selän takana. Semmonen oli noin Meindel-Söldenien talvivaelluskenkien esittelyosuus tässä. Ja ne on ihan hyvät popot. Toimii. Popot ja niin meillä on nyt silleen jännät paikat, että on maaliskuun puoliväli lähenemässä ja ollaan matkalla Kilpisjärvelle. Lähdetään sinne tunturipuolelle Pilkille ja milloin me siellä liikutaan? Moottorikelkalla. Ollaan siellä nelisen päivää. Nelisen päivää ja katsellaan, että saadaanko kaloja vai ei. Onko kalat viksumpia kuin me. Mökissä yövytään toki, ettei ei olla teltassa. Teltassa tällä kertaa. Ja joko meillä on siellä kovat pakkaset tai sitten meillä on oikein rantakelit. Mennään sen mukaan mitä on. Mennään sinne ihan näin niin kuin nauttimaan ja näillä näkymin kesällä ollaan mennyt sitten seuraavaan kerran sinne. Tälle on vähän suunniteltu ja katsellaan. Mutta palataanpa näihin videoihin ja suunnitelmiin taas myöhemmin. Kiitoksia kun jaksoit katsella ja seuraava kerta. Moi moi! Moi moi!